Hemmo tässä, morjesta, ja tervetuloa seuraavan Suhteen telijakson pariin. Tänään meillä olisi koeammuttavana ensimmäistä kertaa tämän kanavan historiassa yksi toiminen revolveri, tässä tapauksessa Ruger Wrangler. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Yksitoimirevolverit, eli niin sanotut länkkärirevolverit, nähdään nykyään ehkä enemmän osana historiaa kuin nykyaikaisena harrastusvälineenä tai työaseena, mutta näille ehdottomasti siitä huolimatta on paikkansa myös urheiluammunnan ja muun aseenkäytön saralla. Ensimmäisenä mieleen tulee totta kai sellaiset lajit, joissa kisataan yksitoimirevolverilla, kuten esimerkiksi kaupojakson shooting. Mutta sen lisäksi myös kaikille muille urheiluampujille, etenkin käsiaseilla kilpaileville tai harrastaville, yksitoimirevolverilla tehtävä harjoittelu on erittäin hyvää oheisharjoittelua tukemaan sitä omaa päälajiharjoittelua. Sen lisäksi niin esimerkiksi loukkumetsästäjät lopetusaseena voi aivan hyvin käyttää tämmöistä yksitoimirevolveria, koska tämä on yksinkertainen rakenne, on yleensä aika edullisia, jolloin tämä soveltuu todella hyvin myös siihen käyttöön. Niin tästä johtuen mä ajattelin, että koska nämä on yleensä ihmisille vähän vieraampia aseita, niin tämän päivän Suhteen tellissä voitaisiin ampua yksitoimirevolverilla, tässä tapauksessa Rugerin Wranglerilla. No mitä se yksitoimisuus nyt sitten tarkoittaa, jos ei se ole kaikille tuttu juttu? Niin revolverissahan yksitoimisuus tarkoitti sitä, että meidän pitää virittää se ase käsin ennen kuin me voidaan sillä aseella ampua. Eli nyt jos me yrittäisin tällä aseella alkaa saman tien ampua, niin aivan sama kuinka paljon me vetelen tätä liipasimesta, niin mitähän ei tapahdu. Syystä, että se ase ei ole vireessä, vaan meidän pitää käsin manuaalisesti tämä iskuvasara taakse vetämällä virittää se ase, jotta me sitten liipasimesta vetämällä voidaan vapauttaa se ja sitä kautta ampua sillä aseella. Eli käsin viritetään se, liipasimesta vetämällä vapautetaan eli laukastaan se. Tähän malliin. Kaksitoimirevolverihan taas oli sellainen, että tämä iskuvasara voi olla edessä ja me liipasimesta vetämällä viritetään ja laukastaan se. Tässä sitä ei pysty tekemään, vaan se viritetään ensin, laukastaan sitten. Niin se on se yksitoimisen revolverin ehdottomasti se isoin erottava tekijä kaksitoimista revolvereista. Mutta sen lisäksi näissä on muutamia muitakin juttuja pääsääntöisesti, mitkä erottaa yksitoimirevolverit kaksitoimirevolvereista. Niistä ehkä isoimpana tai seuraavana mieleen tulee lataaminen. Eli miten tämmöinen yksitoimirevolveri noin niin kuin lähtökohtaisesti ladataan? Niin nyt kaksitoimirevolvereissahan te olette voineet tottua siihen, että avataan esimerkiksi rulla siitä aseesta sivulle ja ladataan se ase tai se aseen rulla sitä kautta ja sitten käännetään se takaisin aseen sisään ja aletaan ampua. Nyt tässä ei ole semmoista vaihtoehtoa, eli sä et pysty avaamaan tästä yhtään mitään rullaa sivulle, vaan se aseen lataaminen tapahtuu tästä latausaukon kautta. Eli sä avaat tästä tämmöisen räppänän, tämmöisen luukun tästä aseen sivusta, ja täältä sivusta työntämällä työnnetään patruunat yksitellen sinne rullaan, ja sitä kautta ladataan se ase. Eli aseen sivusta luukku auki, ja sen jälkeenhän te näette, kun siinä rullassa vapaan pesään, vapaan reijän, niin otatte sen patruunan ja työnnätte sen kärki edellä siihen vapaaseen reikään, jonka jälkeen käsiä käyttämällä, sormia käyttämällä käännätte sitä rullaa sillä tavalla, että saatte sinne seuraavan reijän tarjolle. Taas käännätte, laitatte seuraavan patruunan, käännätte, laitatte seuraavan patruunan ja tähän malliin niin kauan, että se rulla on täynnä, eli tässä tapauksessa siellä on 6 patruunaa. Niin kuin huomaatte, niin tämähän ei ole monimutkainen juttu, mutta tämä on äärimmäisen hidas juttu, eli tuolta jos tulisi nyt mäkeä ylös komppaniallinen intiaaninen, niin ei hirveästi naurattaisi, mutta tälle rataolosuhteessa niin tämähän on itse asiassa ihan mukava viihdyttävä homma. Nyt kun te olette laittanut sinne ne 6 patruunaa, niin suljette sen luukun ja sitä kautta ollaan sitten valmiita ampumaan. Mutta ennen kuin aletaan ampumaan, niin on äärimmäisen tärkeää käydä nyt läpi se, että tämä kyseinen latausmetodi, jossa me laitetaan 6-paikkaisen revolverin 6 patruunaa, toimii vain ja ainoastaan moderneissa yksitoimirevolvereissa. Eli jos teillä on käytössä joku perinteinen vanha, ihan siis niin kuin iältään vanha yksitoimirevolveri, missä nallipiikki löytyy täältä iskuvasarasta. Tässähän se löytyy tätä aseen sisältä, mutta jos se löytyy tästä iskuvasarasta, niin missään tapauksessa me ei haluta silloin 6-paikkaista revolveria ladata 6 patruunalla. Miksi ei? Se johtuu siitä, että nyt jos sulla on 6 paikkaa siinä rullassa ja sä laitat sinne 6 patruunaa, niin silloinhan kun se rulla on täynnä, niin yksihän niistä patruunoista tulee tänne ylimpään pesään, eli se on linjassa tämän iskuvasaran kanssa. Eikö vaan? Jolloin nyt kun sulla on patruuna linjassa sen iskuvasaran kanssa, jossa on se nallipiikki kiinteänä, niin jos se ase ottaa jonkinlaisen kolauksen, eli se tippuu tai sen kolahtaa jotain muuta, niin on täysin mahdollista, että se iskuvasara pääsee lyömään sitä nallia ja se ase laukeaa silloin, kun me ei sitä haluttaisi tehdä.
jolloin jos teillä on käytössä näitä perinteisiä vanhoja, ihan vanhoja länkkärirevolvereita, niin ehdottomasti se ylin pesä, eli se pesä, mitä kannetaan siten, että se on iskuvasaran kanssa linjassa, niin se pitää olla tyhjä. Eli se on niin sanottu kaupoilataustyyli, kaupoilataus. Mutta näissä moderneissa revolvereissa sitä vastaavaa riskejä ei ole, koska näissä on mekaanisilla laitteilla mahdollistettu se, että vaikka tämä ottaisi millaisen kolauksen tämä iskuvasara tahansa, niin se ei pääse se nallipiikki lyömään sinne nalliin, ja sitä kautta näitä kuusipaikkaisia revolvereita voidaan kantaa täytenä, eli kuusi paukkua kuudessa paikassa. No nyt joku voisi miettiä, että näitähän on aina kutsuttu kuudesti laukeavaksi, niin kuin huomaatte, niin perinteiset vanhat länkkärirevolverit on oikeasti viidesti laukeavia, vaikka niissä se kuusi paikkaa olisi. Mutta nyt kun meillä on tämä ase ladattu, niin ammutaan muutama laukaus ja katsotaan, että millainen tämä on ampu. Aika kiva. Itse asiassa tosi kiva. Noin. Heti huomaa, että siitä on aikaa, kun on ampunut yksi toimirevolverilla. Niin kuin otteet tämän kaikkien kanssa on heti hakemista, kun siitä on... No, siitä varmaan puoli vuotta, kun on viimeksi yksitoimirevolverilla ampunut. Mutta me itse tykkään ampua näillä, koska nämä, niin kuin, näissä on tekemisen meininki. Sä et vaan ammu, vaan sä joudut virittämään sitä välissä. Ja otteet on tosiaan vähän erilaiset, mistä puhutaan myöhemmin tässä videolla. Ja tässä on paljon semmoista niin kuin, aitoa tekemisen meininkiä. Minä kyllä tykkään itse tuota yksitoimirevolverista. Niin kuin huomaatte, niin rekyliähän tässä ei ole siis nimeksikään, vaan siis tämä on tämmöinen niin kuin, hyvin kevyt ammuttava, koska tämä on siis 22LR-kaliberissa, eli tämä on pienoisrevolveri. Muitahan näitä länkkärirevolvereitahan saa sitten vaikka missä kalibereissa, joku 4-5 Coltti varmaan legendaarisimpana, mutta miljoonassa muussa, mukaan lukien Magnum-lataukset, 357 Magnumia, 44 Magnumia myös, eli siis hyvin, hyvin kuumia latauksia, mutta tämä on nyt piekkari kaliberissa, jolloin tämä on tosi mukava ampu, kun tässä ei juuri ole rekyyliä ollenkaan. Mutta nyt kun me ollaan ammuttu se kuusi laukausta, eli ase on tyhjä, niin me voitaisiin käydä läpi tässä samalla se, että miten tämmöinen yksitoimirevolveri sitten tyhjennetään. Niin se tehdään vaan käänteisessä järjestyksessä kuin mitä aiemmin. Eli äskenhän me avattiin se ja laitettiin sinne yksi paukku kerrallaan, niin nyt me avataan se asettaa samalla tavalla tuo sivuluukku tuosta, ja nyt me pitää yksi kerrallaan ottaa ne hylsyt sieltä aseesta pois. Ja se tapahtuu täältä piipun alla olevaa ejektoritappia hyödyntäen, eli täällä piipun alla on tämmöinen lärpätin, mitä te pystytte vetämään edestakaisin. Niin katsotte käsin kääntämällä sitä rullaa kääntämällä, että se hylsy, minkä te haluatte sieltä aseesta poistaa, on linjassa tämän poistoaukon kanssa. Ja sen jälkeen vaan vedätte tuosta tapista taaksepäin, niin se sylkäsee sen patruun tai sen hylsyn, käytetyn hylsyn pois sieltä rullasta. Sen jälkeen käsin käännetään seuraava pesä kohdalle ja ejektoidaan se siellä. Käännetään seuraava, ejektoidaan se. Käännetään seuraava, seuraava. Seuraava niin kauan, että ne kaikki kuusi on sieltä poistunut. Sitten kun kuusi hylsyä on poistettu, suljetaan luukku ja ase on tyhjä. Hyvin yksinkertainen tämäkin, mutta niin kuin huomaatte, niin hidas, erittäin hidas lataa tai tyhjäämistyyli. Verrattuna taas kaksitoimirevolveri, missä me avataan rulla, työnnetään ejektoritapista, kaikki hylsyt tulee kerralla pellolle. Ja se on huomattavasti nopeampi metodi kuin mitä näissä. Mutta tässäkin on sitä tekemisen meininki. Eikö se ole kiva, että kun ammutaan, niin siinä on aina vähän semmoinen omanlaisensa fiilis. Noin, nyt kun me aletaan lataamaan tätä asetta uudestaan, niin me samalla voitaisiin käydä myös vähän läpi, että mitä erityyppisiä yksitoimirevolvereita markkinoilta löytyy ja ennen kaikkea miten se liittyy tähän lataamiseen. Eli niin kuin puhuttu, niin tämä on Rugerin pienoisrevolveri, yksitoimirevolveri, ja tämä eroaa hyvin paljon lataamisen osalta esimerkiksi vanhoista Coltin länkkärirevolvereista. Ja ennen kaikkea sillä, että kun me avataan tästä nyt tämä luukku, niin mehän sen jälkeen, kun tämä luukku on avattu, niin me pystytään pyörittämään tätä rullaa ihan vapaasti. Eli kun me ladataan tätä, niin kuin äsken puhuttiin, niin me vaan pyöritellään tätä tässä ja ladallaan se, laitetaan luukku kiinni, joka lukittee sen jälkeen tämän rullan, eli se ei pyöri enää enempää, ja me pystytään alkaa ampumaan. Niin se on tämmöinen Rugerille hyvin tyypillinen toimintatapa. Sen sijaan, jos te ammutte esimerkiksi perinteisellä Coltin länkkärirevolverilla, niin kun te avaatte tämän luukun, niin se rulla ei pyöri yhtään mihinkään, vaan tämän pitää vetää se iskuvasara puolivireeseen, eli siinä on oma kynnys, mihin te vedätte sen iskuvasaran taakse, joka mahdollistaa sen, että se rulla pääsee pyörimään. Jolloin jos teillä on Coltit käytössä, niin muistatte vaan puoli virittää sen aseen ennen kuin alatte latailemaan sitä, ja sitä kautta saatte sen aseen ladattu. Sen lisäksi, että tässä Rugerissa on tämmöinen ominaisuus, että te pystytte pyörittämään tätä vapaasti iskuvasaran ollessa alhaalla, niin tätä pystyy pyörittämään tätä kyseistä asetta, niin pystyy pyörittämään tätä rullaa myös toiseen suuntaan.
Eli se pyörii ihan vapaasti molempiin suuntiin riippumatta siitä, että mitä te sillä aseella teette. Jolloin, miksi tästä voisi olla hyötyä? Niin esimerkiksi, jos te haluatte tyhjää aseeseen ladata vain yhden paukun, ja sen jälkeen välittömästi ampua sillä aseella, niin pystyttekin pyörittämään sitä toiseen suuntaan, jolloin matka on totta kai paljon lyhyempi, jotta se pääsee tuonne ampumaan valmiiksi, kuin se, että me jouttaisiin lähteen pyörittämään sitä täältä alakautta, ennen kuin me pystytään ampumaan sillä aseella. Niin esimerkiksi tuommoisessa, joka voi kisossa tulla vastaan, niin voisi olla ihan hyödyllinenkin ominaisuus. Se on näissä ruukereissa aika kiva ominaisuus, tuo pyörii molempiin suuntiin. No niin, ammutaan sitten taas vähän lisää. Eli ladataan ase, avataan luukku, pyöritellään käsi, rullaa ja laitetaan sinne se 6 patruunaa. Tässä tapauksessa 6 patruunaa, koska tähän kyseiseen aseeseen se 6 pystyy laittamaan. Tämähän on tämä Rugerin Wrangler, niin tämä on kaiken kaikkiaan, voisin sanoa, että jos te olette harkitsemassa itselleen joko loukkumetästykseen tai sitten urheiluammuntaa harjoitukseen johonkin tämmöiseen yksitoimirevolveria, nimenomaan pienoiskaliberissä 2.2 pienoisrevolveria, niin tämä Rugerin Wrangler on siinä mielessä loistava vaihtoehto, että tämä on oikeasti aika edullinen. Mä kattelin, että olikohan 399 euroa taas olla OVH, eli alle 400 lähtee uutena, täysin hyvin soiva, laadukas, perus pienoisrevolveri. Sitten jos aletaan puhumaan tämmöistä vähän enemmän niin kuin kalliimman kategorian 2.2 pienosrevolvereista, niin ne on helposti heiluu, sillä 1500 euroa voi olla enemmänkin. Jolloin se, että tämä on alle 400 euroa OVH, niin on kyllä hyvin houkutteleva siinä mielessä, että jos te ette ihan hirveitä määriä ammu, mutta haluatte vaan täydentämään sitä teidän kalustoa ja harjoituskalustoa tukevaa harjoittelua esimerkiksi tämmöisen, niin aivan loistava ottaa huomioon, että aika edullisesti lähtee. Mutta ammutaan muutama laukaus, katsotaan mitä se ase tällä kertaa sanoo. Tämä on kyllä miellyttävä. Siis osa ei tykkää näistä yksitoimirevolvereiden muotoilusta. Minä tykkään. Mun mielestä tässä, kun tästä ottaa kiinni, niin tässä on semmoinen hyvä tekemisen meininki. Ja näillä on oikeasti tosi mukava ampua. Laukaisu on näissä totta kai aivan loistava, kun ainoa, mitä sinulla tuolla liipasimella tarvii tehdä, niin on vapauttaa se iskuvasara, jolloin siihen tarvii käyttää tosi vähän voimaa. Ja tässäkin aseessa, vaikka tämä on aika edullinen, niin tuo laukaisu on oikeasti tosi hyvä. On se mukava. Mutta niin kuin huomaatte, me puhuin jo silloin alussa, että sitä on aikaa, kun on ampunut tämmöisillä yksitoimirevolvereilla, niin meinaa olla vähän hakemista tuon otteen kanssa. Mitä me sillä tarkoitan, niin mehän ammun aika paljon kaksitoimirevolvereita, niin automaattisesti lähtee hakemaan sitä kaksitoimirevolvereista tuttua otetta, eli laitetaan normaalisti eka asekäsi kahvalle ja sen jälkeen tukikäsi tuodaan tuohon sivuun ja sen jälkeen peukalot niputetaan tuonne kahvalle tuonne alas ja ammutaan tämmöisestä otteesta. Tämä on kaksitoimirevolverilla ammuttaessa tosi hyvä kahdesta syystä. Ihan ensimmäinen on se, että se pitää meidän peukalon pois tältä rullaa etupuolelta kautta tätä aseen rakenteesta, mikä taas perinteisellä tai tämmöisellä modernilla pistoliotteella helposti tulisi, jos se peukalot on peräkkäin. Mutta toinen pointti on siinä se, että me saadaan tästä näillä peukaloilla siihen tosi hyvää semmoista niinku vääntövoimaa, kun me pystytään kääntämään sitä asetta. Nyt jos ammutaan varsinkin magnum-revolvereilla, niin se auttaa hallittamaan sitä aseen rekyyliä. Jolloin kun me ollaan tällä ampumaa, niin mulla tulee automaattisesti sama ote. Ja se ei ehkä tämmöisillä taas yksitoimirevolvereilla ole niin fiksu juttu. Miksi ei? Niin totta kai, jos sä haluat ampua vaan tarkkuutta, sulla on kaikki aika maailmassa, niin sen kun virität tosta aseen, haet hyvän kahdenkään otteen, tähtää taulua ja sen jälkeen laukaiset aseen. Eihän tuossa mitään ongelmaa. Tohohan tuo toimii tuo kahdenkään tämmöinen niin kuin kaksitoimirevolveri ote ihan loistavasti. Mutta entä nyt, kun sun tarvii manipuloida tätä iskuvasaraa laukasten välissä, sä haluaisitkin ampua nopeasti, niin nyt käyttämällä tätä tämmöistä kaksitoimirevolveri otetta, niin aina kun me on ampunut, me jo avaan otteen käymään virittämässä sen aseen, hakee otteen takaisin ampumaan. Virittää otetta takaisin ampumaan. Eli se on tosi tosi hidas. Sen takia näyttäisi, minä en ole mikään kaupojauksen äijä, mutta kun katsoo, kun he ampuu, siis sehän on ihan niin kuin luokattoman hieno laji, kun katsoo, kuinka nopeasti ne pystyy käyttämään tämän tyyppisiä aseita, niin niillä monesti tuntuu olevan se, että se aseote koostuu pääasiassa tästä asekädestä. Eli tällä asekädellä haetaan siihen se kaikki rekyylihallinta, se asehallinta, ja sen jälkeen tämä tukikäsi on kirjaimellisesti vaan manipulointia varten. Eli esimerkiksi, näitä on paljon eri vaihtoehtoja, mutta aika paljon näkee semmoista, että tämä tukikäsi tuodaan aika löysästi tähän aseen sivuun, jopa silleen, että usein, yksi tai useampi sormi on tällä liipasinkaaren alla tai edessä. Ja sen jälkeen tällä tukikäden peukalolla vaan manipuloidaan tätä iskuvasaraa, jolloin nyt kun mä haluaisin ampua, niin mä vedän sen, jos mä vaikka sanotaan, että tähtäisi jo taulua, vedän sen vaan vireeseen ja peukalo jää automaattisesti tuonne taakse. Sen jälkeen sillä aseella ammutaan ja viritetään ja ammutaan.
jolloin ei tarvi avata sitä otetta ja hakea sitä aina sitä otetta takaisin, vaan se peukalo vähän niin kuin nojaa siinä tai on siellä niin kuin hengailemassa valmiiksi ja pystyy manipuloimaan sitä iskuvasaraa. Hyvinkin järkevä tekniikka, jos haluaa ampua näillä vehkeillä nopeasti. Minä en ole tuota reenannut, en ole mitään kaupunkikohdassa hommia ampunut, niin mulle se tuntuu tosi vieraalta, että tätä tukikättä ei käytettäisi isona osana sitä otetta, koska sitten taas jos puhutaan pistoliammunnasta, toiminnallisesta pistoliammunnasta, jossa myös ammutaan nopeasti, tai toiminnallisesta revolveriammunnasta, nimenomaan kaksitoimirevolvereilla, niin silloinhan se tukikäden käyttö osana sitä otetta nimenomaan rekyylihallinnan näkökulmasta niin on aivan kaikki kaikessa. Niin se on tosi jännä, kun pitäisi muuttaa se ajatus täysin toiseksi, että sitä käytetäänkin enemmän vaan siihen aseen manipulointiin. Sehän käy täysin järkeä, mutta se on hyvin semmoinen niin kuin mielenkiintoinen juttu. Toinen otteeseen liittyvä juttu, kun tutkiskelin tätä videota varten enemmän kaupojakson shootingia, niin ne tuntuu aika paljon myös painottavaa sitä, että jos joutuu ampuu yhdellä kädellä, niin se yhdenkään ote, eli se itse aseote, pitäisi olla sellainen, että sä pystyt manipuloimaan ton aseen vireeseen ilman, että sä joudut muuttamaan tätä asekkää ja otetta mihinkään. Et meillähän perinteisesti nyt näillä yksitoimirevolverilla, me jotka ei ammuta näitä vauhtilajeja tämmöisillä, niin kun me lähdetään tätä virittämään, niin mehän ihan peukalolla haetaan tuota kunnolla, haetaan se vireeseen, kasataan se ote takaisin ja ammutaan. Mutta niin kuin huomaatte taas, niin jos me noin joudutaan tekemään, niin me joudutaan taas rikkoa se ote ja käymään hirveän pitkän matkan vetääksemme se aseen vireeseen, päästäksemme ampumaan sitten seuraava laukaus. Ei välttämättä hirveän hyvä juttu. Niin ne tuntuu aika paljon kaupoityypit puhuvan siitä, että tämä pitää vaan niin kuin pyyhkäistä toi ase tuosta vireeseen, jolloin ote ei muutu, eikä se vie paljon aikaa, vaan se käy vaan hakee se iskuvasara, viritetään, ammutaan. Ja siitä päästään vielä siihen viimeiseen juttuun, mikä oli mun mielestä aika mielenkiintoinen, tai pitkään jo katsonut, kun katsonut kaupojakson shooting ampuja, niin meille, etenkin toimintalajien ampujille, voi olla tosi villi ajatus siitä, että sulla on sormi tuolla liipasen kaaren sisällä, kun sä tukikädellä esimerkiksi latailet ja teet sillä asialle. Aseelle asioita, eli sä tähtäät kyllä maalia, jolloin sehän saa olla totta kai se sormi sillä liipasimella. Mutta kun sä teet tällä tukikädellä asioita, niin se itsellä tulee, niin kuin näitte tuossa aiemmin kun ammun, niin mulla tulee automaattisesti se, että sormi haluaisi hypätä pois sieltä liipasimelta heti, jos mä teen yhtään mitään muuta kuin ammun. Onko se huono asia, niin mun mielestä ei, mutta faktahan on se, että näillä on ihan mahdoton ampua nopeasti, jos se sormi makaa koko ajan sieltä tai hyppii aina pois sieltä liipasimelta, vaan sen pitäisi olla siellä liipasen kaaren sisällä, kun sitä asetta ladataan ja ammutaan, varsinkin jos ammutaan sitä yhtä taulua. Mutta tälleen toiminta-ampujalle niin se tuntuu kauhean vieralta. Mutta se on hieno juttu, että meillä on näitä eri lajeja, joissa on erilaisia tekniikoita, jolloin riippumatta siitä, mikä se laji on, mitä te ammutte, niin aina voi oppia jotain uutta ja mennä sinne omalle epämukavuusalueelle. Ja se on semmoinen asia, mitä mä itse suosittelen kaikille todella lämpimästi, on se, että kun meillä on Suomessa niin pirusti näitä eri lajeja, jossa on kuitenkin aika helppo päästä niihin mukaan, koska kyllähän lajeihin halutaan harrastajia, niin rohkeasti kyllä suosittelen, että menee kokeilemaan niitä myös muita lajeja, mitkä on sen oman mukavuusalueen ulkopuolella. Itse asiassa nyt, kun tätä videota tässä tein ja tutkin tätä varten juttuja, niin alkoi hirveästi houkuttaa, että pitäisi päästä ampua kaupojakson shootingia. Mutta ei ehkä tänä kesänä ole kalenterinin tukossa, mutta ensi kesänä voisi käydä kokeilemassa, koska miksi ei. Teksviller on kova jätkä, niin voisi lähteä siltä pohjalta ponnista. Ammutaan muutama laukaus. Siitä huolimatta, että tässä Wranglerissa on nyt itse asiassa, nämä on tämmöiset hyvin klassiset tähtäimet, eli tässä ei ole takatähtäintä ollenkaan, vaan se takatähtäimen ura on osana tätä asetta, joka tietenkin aiheuttaa sen, että me ei pystytä säätämään ei etutähtäintä eikä takatähtäintä yhtään mihinkään, koska ei ole mitään ruuveja, mitä vääntää, niin se ase vie sinne, minne se vie. Jos se sattuisi viemään vähän sivuun, niin sitten se sattuu viemään vähän sivuun, sillä ei oikein voi mitään. Mutta nämä, siitä huolimatta, että nämä on näin minimalistiset, eli ei ole mitään selkeää hahloa tai muuta, niin nämä on itse asiassa aika hyvä. Mä kyllä itse tykkään tuosta tähtäinkuvasta, koska tuo jyvä on tosi kapea, ja tuo hahlo on kuitenkin, tuo hahlon kolo on suhteellisen iso, niin mä ainakin saan tällä erittäin hyvän tähtäinkuvan. Pitää totta kai muistaa, että eihän nämä missään tapauksessa mitään tarkkuusaseita ole. Ei näillä ole tarkoituskaan ampua mitään 25 metrin, 50 metrin kilpalajeja ja sinällään tarkkuuslajeja, mutta tämmöiseen käyttöön niin aivan riittävän hyvät tähtäimet. Laukaisu on myös hyvä, tykkään kovasti. Ja tämä asehan on tosi kevyt, syystä, että tämä runko on jotain, mitä lie sekoitemetallia se nyt onkaan. Eli tämä on tosi kevyt, terästä tietenkin sitten taas painealaiset osat, mutta on kevyt tämä ase, että tämä on mukava voisi myös kantaa. Esimerkiksi jos loukkumetästykseen miettii, että tarvitsisi lopetusaseen, niin tämähän soveltuu siihen käyttöön oikein hyvin.
Tästä aseesta ei varmaan muuta, koska tämä on hirveän yksinkertainen. Tässä ei ole mitään varmistimia, tässä ei ole mitään tietenkään lippaita eikä mitään semmoisia. Rullaa ei saa auki, ei voi käyttää mitään latauslaitteita, kuten 2-tuomirevolverissa ja näin, niin tässä ei ole silleen hirveän paljon mitään sen kummoisempaa läpikäytävää. Tosi miellyttävä ase, hintalaatusuhde on vähintään kohillaan, on todella hyvän näköinen ja tätä saa nykyään myös vähän erimuotoisella kahvalla, jos se kiinnostaa. Ja kaiken kaikkiaan, niin sanoisin, että tosi kiva tuttavuus. Toivottavasti tästä videosta oli jotain hyötyä, eli toivottavasti opitte yksitoimirevolvereista jotain. Jos teillä on tähän jotain lisättävää, koska minä en ole mikään yksitoimirevolverimies. Mä ammun paljon revolvereilla, mutta se on pääasiassa 2-tuomisilla, jolloin tämä on mullekin vähän vieraampi alue, vaikka suhteellisen tuttu totta kai on. Jos teillä on jotain lisättävää, niin heittäkää niitä tuonne kommentteihin. Jos on jotain asetyyppejä tai tiettyjä asemerkkejä, tiettyjä asemalleja, tiettyjä kaliberejä, mitä ikinä te haluattekaan tällä kanavalla nähdä, niin heittäkää niitä tuonne kommentteihin, niin pyritään niitä sitten parhaamme mukaan toteuttaa. Ajatushan näissä suhteen telijaksoissa on se, että ammutaan mahdollisimman paljon erilaisia aseita, koska jokainen meistä voi oppia jotain aina sen tyyppisestä aseesta tai tietystä ampumalajista tai mitä ikinä näiden suhteen telijaksojen kautta. Jos tykkäsitte videosta, niin painakaa peukusta tuota alhaalta, laittakaa kanava tilaukseen, koska siitä päivästä, kun tämä nyt julkaistaan, niin on vielä 3 päivää aikaa lyöttää kanava tilaukseen, jotta osallistuu meidän 10 000 tilaajan tämmöisen synttäri onnea JJ-arvontaa, jossa on melkein 1,5 tonnilla kamaa arvottavana, jolloin kannattaa käydä katsoa se viikon takainen video, jossa ne esitellään ne arvottavat kamat, sitten laittaa tämä kanava tilaukseen, niin voipi olla, että viikon päästä niin pääsee voittaja porukkaan niin sanotusti. Mutta mulla ei muuta tällä kertaa, niin ei muuta kuin nähdään ensi kerralla.